7-8 Importin suurin vahvuus on totta kai Christian. Mä oon Niina Pietikäinen ja Fingerhusin säätiön toimitusjohtaja. Fingerhusin säätiö antaa aikaa, päätä ja sydäntä. Varsinais-Suomen alueella toimimme ylisukupolvisella työotteella kokonaisvaltaisesti ihmisten parissa. 7-8 Importti on toimittanut meille työvaatteet ja sitten me ollaan eri projekteihin katsottu promotavaraa. Christian onnistuu siinä erittäin hyvin, että hän kuuntelee asiakasta, antaa neuvoja ja ehdotuksia, mutta loppupeleissä hän antaa sitten asiakkaan päättää. Christianin työskentelyarvot on erinomaiset, nopea saavutettavuus, asiakasmyönteisyys, hyvät tuotteet, laadukkaat tuotteet. Mä suosittelen 7-8 Importtia sellaiselle yritykselle, jolla arvot on tärkeät, haluaa nopean, selkeän tilauksen ja toimituksen ja lisäksi sen asiakastuen sieltä, minkä sitten kaikella voimalla Christianilta aina saa. Ehdottomasti käytetään 7-8 Importin palveluita. Me ollaan sovittu myös, että meidän hyväntekeväisyysyhteistyö jatkuu erityyppisesti ja promotamaraa aina uusille hankkeille, niin varmasti tulee 7-8 Importin kautta tilattua. Christian on itse halunnut lähteä tekemään hyväntekeväisyyttä säätiön kanssa. Hänellä oli toive, että asiat pysyy paikallisena ja hän edistää aika hyvin tätä, mitä yrityksiltä nykyään toivotaan, tällaista sosiaalista ja kestävän kehityksen toimintaa. Eli Varsinais-Suomeen menee hänen lahjoitukset meidän vähävaraisille henkilöille, tekstiililahjoituksia pääsääntöisesti. Hän toimitti meille valtavat määrät lahjapaketteja, joissa oli tekstiililahjoituksia sitten meidän vähävaraisille kävijöille. Ja jouluhan on sellainen, että se ei ole kaikille itsestäänselvyys, että saa sen yhden paketin, niin nyt ainakin jokainen meidän yhdessä toimipisteessä sai joululahja.